Parikymmentä vuotta sitten Suomi alkoi vähentää laitoshoitopaikkoja ja kehittää avohoitoa. Vuonna 1997 oli vuorossa Kontiopuiston B-mielisairaalan alasajo Pieksämäellä. Sairaalan yli 200 asukasta sai jättää tutun ympäristön ja heitä alettiin siirtää kotikuntiin. Kun Kontiopuistossa oli 70-luvulla parisensataa asukasta, alasajon jälkeen heitä jäi osastolle enää 12. Liisa Heikkinen oli työskennellyt siihen mennessä lähes 30 vuotta hoitajana Vaalialassa ja tehnyt siinä ohessa sijaisuuksia Kontiopuistossa. Hän seurasi tilannetta ja mietti, että onpa tämä pöljää, mihinkä nämä ihmiset lopulta joutuvat, kun heidän on lähdettävä kotoaan. Kyllä ihmisten pitäisi antaa elää ja kuolla siellä, missä he ovat olleet vuosikausia. Kun Pieksämäen kaupunki pisti Kontiopuiston rakennukset myyntiin, Heikkinen osti lainarahalla kiinteistöt vuonna 2003. Siitä alkoi Liisa Heikkisen taival sosiaalialan yrittäjänä. Yhtään budjettia en ole koskaan laatinut, enkä tarvitse Mersua. Minulle riittävät Toyota ja toppatakki, kertoo Heikkinen. Reilussa 10 vuodessa hän on investoinut noin 10 miljoonaa euroa Pieksämäen seudulle. On tehty uudisrakennuksia, saneerattu vanhaa ja ostettu nikkarilla laajoine maa-alueineen. Yrityksen kasvuvauhti onkin ollut huima. Tänään yritys tarjoaa kodin ja palveluja nyt liki 200 ihmiselle. Asukkaita on 26 kunnasta eri puolilta maata. Tärkeämpää kuin hienot seinät on kuitenkin seinien sisällä oleva hoidon laatu. Yritys tarjoaa elämänmakuista hoito- ja kuntoutuspalvelua mielekkäässä arjessa. Se tarkoittaa kodinomaista, lämminhenkistä yhteisöä, jossa kunnioitetaan myös yksityisyyttä. Asukkaat pääsevät tekemään käsitöitä, kuntoilemaan ja vaikkapa diskoon. Liisa Heikkinen kertoo, että asukkaat leipovat itse ja ovat ahkeria kokkeja ja että tuore itse leivottu pulla on ihan eri asia kuin kansainvälisen yrityksen kilpailuttama euron pulla. Yrityksen toiminnassa ovat mukana Heikkisen 2 poikaa ja myös heidän vaimonsa ovat saaneet hoiva-alan koulutuksen. Henkilökunnan vaihtuvuus on pientä. Yritys työllistää noin 140 työntekijää. Miten minua onkin onnistanut niin, että olen saanut näin hyvän henkilökunnan, Heikkinen tuumii. Pieksämäellä Liisa Heikkinen tunnetaan räväkkänä, työtelijänä persoonana, jolle yrittäjyys on elämäntapa. Kun Heikkinen tulee töihin Kontiopuistoon, oven ulkopuolella muodostuu jono. Asukkaat tietävät, missä Liisa on ja haluavat tervehtiä. Vaikka yritys ei markkinoi palvelujaan, tilat ovat täynnä. Heikkinen kertoo, että pystyy hoitamaan asiakkaita, joita muut eivät halua hoitaa. Mieleltään sairas ihminen voi olla äänekäs, mutta minkä sairas sille voi? Terveyskeskuksissa heitä saatetaan pitää rasittavina, mutta ihmisten kanssa pärjää, kun puhuu heille suoraan niin kuin toivoisi, että itselle puhutaan. Tässä hommassa pitää kestää kritiikkiä ja erilaisuutta. Asiakkaat ovat työnantajia ja siksi aina oikeassa. On lopulta aika veteen piirretty viiva, kuka tekee diagnoosin ja kenestä ja saako ihminen siitä ikuisen leiman. Hieno hetki on, kun joku kävelemättömänä tänne tullut asukas kuntoutuu niin, että lähtee kävelemään omin jaloin. Onni on tässä ja nyt. On hienoa, kun on terve ja saa tehdä tätä työtä joka päivä.